Tervetuloa seuraamaan tällaista meidän tavallista arkea. Meillä ei ole tänään mitään kummempia suunnitelmia. Tiedossa on ihan tavallinen kotipäivä. Lapsilla olisi ollut kerhoa, mutta mä päätin, että mä haluan pitää heitä tänään kotona, joten ollaan kotosalla. Mennään tekemään vähän pihajuttuja ja jotain sellaista rentoa oleskelua tässä kotosalla. Siis tuntuu, että tää aamu on ollut jotenkin tosi viileä. Tekis melkein mieli laittaa tulet tonne pönttöuuniin. Me ei olla enää sillä jouduttu aktiivisesti lämmittää täällä tai silleen joka päivä polttamaan noita tulisijoja. Mutta tänään jotenkin, tuolla oli kaikki ihan huurteessa tuolla pihallakin ja näin, että on kyllä selkeästi vielä pakkasta öisin. Nyt en malta jäädä tähän lämmittelemään, vaan teen kaakaon ja puen vähän enemmän päälle ja sitten nappaan tytöt mukaan ja lähdetään tuohon pihalle hommiin, niin mä luulen, että siinä kyllä lämpenee. Ainakin eilen meillä oli siis tarkoitus mennä vaan rakentaa tuohon trampoliini lapsille, mutta sitten jostain ihmeen syystä mä rupesin suunnittelemaan meidän kanojen tulevaa ulkotarhaa, joka sitten johti siihen, että mä purin kokonaan sen vanhan tarhan ja no sitten mä tajusin, että vois kaataa ainakin osan yhdestä puusta. Sitten mun ystävät tuli meille ja kaadettiin tosiaan yksi puu ja siis, tiedättekö, hommat eskaloituu. Ja musta tuntuu, että se on aika tyypillistä ihmisille, joilla on pihaa ja niin kuin talo huolehdittavana. Ai jaa. Nyt on kaakao tehty ja en tiedä, pitäisikö mennä ulos juomaan tää, koska tuolla paistaa ihanasti aurinko. Vähän houkuttelis. Mut meillä ei ole vielä mitään sellaista terassia tossa meidän pihalla ja se on itse asiassa meidän kesän vähän semmosena niin kuin haaveenakin, että saisi jonkun semmosen ihanan paistattelupaikan tuohon pihalle. Mut nyt on kyllä niin monta projektia tässä. Pitää laittaa ulkovaatteet. Täytyy laittaa ihan ulkohousut ja takki siellä. Ja kengät. Niin. Okei, nyt ei höpötellä selkeästi terassista, koska joka suunnasta huudetaan mua. Rakas. Missä vihreä jalkani on? Vedä kova. Joo. Hyvä. Nyt ei tarvitse. Tarvitse sä kypärän? Meet sä nyt heti pyöräilemään? Okei. Pitää muistaa sit ottaa kypärä, kun meet pyöräilemään. Tytöt ulos. Ja lihapullat uuniin. Ja nyt mä puen itteni ja lähden kanssa tonne pihalle. Tää on hyvä, kun Jokke tosiaan tekee pelkkää etätyötä, niin pystyt jättämään noi ruuat tonne uuniin ja hän käy sitten nappaamassa ne sieltä töiden lomassa ulos. Niin ei tarvi miettiä, että palaako ne tonne uuniin sillä aikaa, kun ollaan ulkoilemassa. Nyt vaan ulkovaatteet niskaa ja sit pihalle. Mun ajatuksena olisi mennä vähän tonkimaan tuota mun kasvihuonetta ja hakea tuolta varastosta tommosia kaikkia kasvihuoneromppeita tonne kasvihuoneelle. Mut pitäisi olla siellä ehkä joku säkki multaakin ja ruukkuja ja näin, niin vähän siirtää niitä silleen paikoille. Ja muutenkin ehkä vähän siistiä tuolla, koska siellä ei ole tehty yhtään mitään. No? Mitä? Ai lahje? Joo. Sä meet pyöräilemään, sit pitää käydä hakea kypärä. Miten sä pyydät silleen kivasti? Mitä?
Mitä? Miten sä pyytäisit äitiä sillain kivasti? Sanoin, että saisinko. Saisinko kypärän? No niin. Saisinko. Totta kai sä saat kypärän. Käydään hakemassa. Kauan en ehtinyt olla pihalla, kun nyt pitää käydä hakemaan kypärää lapselle tuolta sisältä. Kuivaa, mitä tää nyt on. Tonne hyvin paljon. Ai mitä mä teen sillä? Mulla siis tosiaan viikonloppuna pamahti tää kasvihuoneen ovi tuulesta tähän ikkunaan ja se on nyt aika isosti tosta rikki. Tai jotenkin tää lasi vaihtaa ja sit mä en kyllä jaksais alkaa niinku purkaa tätä koko kasvihuonetta vaan ton ikkunan takia, niin mä en nyt tiedä sitten, että mitä tolle tekisi. Pitäis vähän pohtia sitä. Ehkä me poistetaan toi lasi tosta ja vaihdetaan siihen joku pleksi. Tai joku wannabe-lasi. En mä tiedä. Tultiin tossa joku aika sitten sisälle syömään. Aika paljon olisi kaikkea hommaa tossa ulkona. Mutta on myös niin paljon sitä hommaa, että jotenkin tuntuu vaikealta sillain keskittyä vaan yhteen juttuun. Että tossakin mä nyt rupesin yhtäkkiä kiinnittelee lapsille jotain ihmeen keinua ja sit siitä ei tullut yhtään mitään. Ja sit se homma jäi ja nyt siellä on levällään vähän noita kasvihuonehommia. Mä meinasin, että mä ois mennyt niinku ruoan jälkeen vähän takaisin tohon pihalle. Mutta nyt meillä meni pienin päivä unille ja mä tein itselleni täällä matcha laten. Ja sitten ajattelin, että mä menisin hetkeksi lukea kirjaa tuohon sohvalle, koska tytöt tulee sitten mun kanssa siihen ottaa vähän semmoista rauhallista lepohetkeä, kun toi pienin on päiväunilla. Et en tiedä, että kuinka paljon sitten tänään jatkuu vielä noi pihahommat. Ai, oliko ne tossa tältä päivältä? Katsotaan. Tytöt toivoi myös vähän tommoista kirjastoreissua. Ne toivoi sitä itse asiassa viime viikolla, mutta meillä oli niin paljon synttärijärjestelyjä, että se jäi. Ja sitten tänään olisi sille ihan oiva päivä lähteä vähän palauttaa kirjoja. Mutta nyt hetki sellaista ihan rauhallista chillailua ja sitten katsotaan, että mitä keksitään seuraavaksi. Onko se kakkinut sen päälle? Pestään kananmuna. Täällä on joku timantteja tää sohva täynnä. Mistä nää on irronnut? Ei me päästy lähteä enää ulos takaisin. Oltiinkin ihan poikki ja luettiin tässä kirjoja ja lojuttiin hetki. Ja nyt tuntuu ehkä siltä, että kirjasto kutsuu meitä. Lähdetään käymään kirjastossa. Ainakin palautetaan sinne lainattuja kirjoja. Ja sitten lapset haluaa kyllä lainata varmasti uusia. Joten aloitetaan sillä, että metsästetään kaikki kirjaston kirjat ja pakataan johonkin kassiin, että saadaan rahattua ne takaisin kirjastoon. Tässä on vaan semmoinen pikku ongelma, että meidän pieni nukkuu edelleen päiväunia. Hän on vetänyt jotain megapäikkäreitä. Niin pitää varmaan käydä häntä vähän herättämässä, koska muuten ei päästä lähteä ajoissa. Jotka lopettaa tossa kuitenkin jo vajaan 2 tunnin päästä työt ja sitten syödään yhdessä päivällistä ja mä lähden vielä illaksi keramiikkakurssille. Wow, sä löysit kirjan, hyvä. Tää oli ainut vai? Okei, viedään tää alas sinne kassiin. Niin,
tosiaan aikataulu nyt meni vähän tälleen. Mutta kyllä noita niin kun kasvihuonejuttuja tuolla riittäisi ja hommat voi jatkua vaikka sitten huomenna, jos tuntuu, että tämä ei enää onnistu. Sulla on paljon kirjoja. Viedään alas sinne kassiin. Niin. Mulla on 4 kirjaa. No joo. Mä Hirveet kasat. kasat. Mutta kirjastosta saa lainata just niin monta kirjaa, kun niitä mahtuu kirjastokortille mun mielestä. Ja mä oon niin iloinen, että meidän lapset lukee paljon. Se on super tärkeää. Siis täällä on ihan hirveä tuuli. Kuulosti tuolla sisällä ihan siltä, että meidän katto lähtee lentoon, kun kauhean rytinä. Nyt ollaan matkalla autolle ja sit kirjastoon. Mä jouduin ton meidän pienimmän herättämään. Nyt hän ei ollut kauhean iloinen, mutta oli kyllä nukkunut jo sen verran pitkät väikkärit, että oli mun mielestä ihan hyvä aika herätä. Ankka. Vedetäänkö se sivu? Siinä sikko. Käytiin lasten kanssa siellä kirjastossa ja annettiin kirjoja. Ja sit mä juoksin siinä matkalla vielä Tokmannilla. Mä kävin hakemassa teippiä. Vähän sai annettua nyt tuolla ikkunalle ensiapua. Ei siis todellakaan ole nätti. Toi on tosi iso toi särö, mikä siihen tuli. Ja se tuli vielä just tähän niinku etualalle. Niin eihän toi nyt silleen kivaa ole, mutta ei nyt voi mitään. Se on mitä on ja sen kanssa pitää nyt elää hetken aikaa, koska nyt just heti siihen ei saa mitään fiksausta. Sen verran mä nyt viisastuin, että jatkossa mä pidän aina tässä oven takana jotain, niin kun nyt mulla on tuolla kivi, ettei tää pysty paiskautua enää uudestaan tota lasia vasten, koska tosiaan siitä se meni rikki niin. Mä luulen, että tää kasvihuone on ehkä rakennettu niin kun jopa ton talon vanhoista ikkunoista. En tiedä, mutta ikkunoista on rakennettu. Täällä on nämä kaikki ikkunoiden lukot ja muut jäljellä. Joo, mä oon nyt tänne tämän päivän aikana tässä raahannut kaikkea tollaista kasvimaakampetta, mitä mulla on ollut tuolla. Sitten me ollaan möyhitty nämä kasvatuslaatikot ihan täysin. Kaikki läpi. Sieltä löytyi siis tosi paljon juuria. Löysin useamman pussin multaa. Voisin raahata niitä tänne jossain vaiheessa. Ja harjasin vähän täällä paikkoja ja putsailin. Ja sitten löysin itse asiassa tommosen aika kivan laudan tai levyn, minkeliä. Ja vähän suunnittelin, että jos tähän olisi tehnyt vielä semmosen niin kuin, vähän niin kuin hyllyn tai semmosen lisätason. Mutta se jäi vielä vähän kesken toi projekti tohon. Niin pitää vähän miettiä, mitä sille tehdään. Mutta joo. Tällaista. Nyt mä lähden vielä illaksi tonne keramiikkakurssille. Ja aika paljon tässä vielä hommaa ton kasvihuoneen suhteen, mutta toivottavasti nyt säät tässä lämpenis ja pääsis tässä nyt lähipäivinä jatkamaan ja tekemään. Kyllä varmaan huomenna sitä yritän taas viedä vähän eteenpäin. On ollut silleen välillä vähän vaikeeta niin kun, sietää sellaista, että tekee joka päivä niin kun vähän jotain tai niin kun silloin tällöin, kun on vähän aikaa, niin edistää pienesti jotain projektia, kun on itse niin semmonen, että niin kun tykkäis saada aina kaikki ykkösellä valmiiksi. Ja se nyt vaan on ihan mahdotonta, kun on paljon kaikkea touhua tässä pihalla. Niin, ja muutenkin elämässä, ei pelkästään niin tämän kodin suhteen. Mutta joo, tänne jää nyt vähän tommonen kaos, mutta jatketaan hommia huomenna ja katsotaan, että millainen lopputulos saadaan. Ota ihmeessä mun kanava tilaukseen ja
tuu seuraamaan mun projekteja. Lupaan päivittää niitä tänne teille. Kiva kun katoit. Nähdään seuraavassa videossa.